juhannuspäivän ilta ja... Päiväin! Täällä Syväjärven maisemissa olen vähän retkeillyt tässä ja miettinyt tätä elämän ihmeellistä kulkua. Se vain tuo elämä tahtoo viiä ja tuopia viepi mennessään, mutta elämä on kuitenkin semmonen ihmeellinen asia, että se vissiin kannattaisi elää ihan semmosena kuin se eteen tullut. Minä lupasin teille, että pienen live-videon ja pikkusen enempi sitten musiikkia tullut tänä iltana. Kaikki tuo musiikki homma on tietysti mulla ollut verissä pikku ikäni. Ja oon tykännyt siitä, että laulussa on semmonen tietty syke ja maku. Hittaat laulutkin on kauniita, jos niistä löytyy sanoma ja tarkoitus. Minä uskon näin, että Jumala puhuu musiikin kautta, koska musiikki on kuitenkin ollut aina Jumalan palveluksissa. Hyvin suuri osa ja näyttelijä kautta historian. Ja kun Jumala loi musiikin, niin hän tarkoitti myöskin, että me laulettaisiin ja soitettaisiin sitten hänen kunniakseen. Myöskin sitä. Monenlaista musiikkia on, mutta minä joskus aikoinaan rustasin levyyn tämmöisen kuin Mitähän tähtien takana. Se tuli sillä keino, että jotkut ihmiset oli saanut sydämelle, että Markku Tien levy, että sulla on niin semmonen kansan suomalainen ääni. Minä sanoin, että on vähän niinku omasta mielestäni se ei ole minkään kuulunen, mutta joku saattaa tykätäkin. Niin kuin monesti me ehtäisimme piettään halapa-arvoisena kaikkeen, mutta Jumala ei tehnyt yhtä halapa-arvoista ihmistä. Sulle ja mulla on tärkeä osa tässä roolissa. Mutta tuossa levyssä oli otsikko, Mitähän tähtien takana. Siinä vaan on kysymys, semmonen, jota me ei varmasti ihan äkkiä ajata, osata niin kuin mietitte, mutta onhan siellä jotakin. Ovat tutkineet hyvinkin kauas tähtien taakse, mutta eivät ole vielä riittävän kauas nähneet. Mutta kuka meistä tietää niin pitkälle, mitä siellä ihan oikeasti on tähtien takana? Eipä meistä taida niin viisasta löytyä, ellei me turvaudu sitten parempaan tietoon. Ja siitäkin on tiettoa jotain, että tiettyyn pisteeseen asti, mutta mitä siellä ihan oikeasti siellä kaukana on, sitä me ei tiedetä. Ellei sitten kysytä joltakin, joka tietää. Minä en tarkoita näitä tähtiä, jotka tuolla lavolla heiluu ja kitaroita särkkää lavojen reunaan, mutta minä tarkoitan ihan oikeasti näitä tähtiä, mitkä täällä meidän avaruudessa näkyy sitten syys- ja talvia ja kevät-talvi-iltana. Minun mielestä siellä on taivas. Siellä on Jumalan taivas. Siellä jossakin. Ja näillä laulullani, mitä minä yleensä laulan, niin minä toivoisin, että minä voisin viittoa tietä sinulle ja minulle sinne, että me joskus löydettäisiin sinne Jumalan taivaaseen. Mutta on monen muunkinlaisia tähtiä, ja kun minulle nämä hengellisen musiikin tekemisen lahjat joskus annettiin, ja säveltämisenkin lahja, no ne on semmoisia, kun on sanonut, että ne ei jopa jo minkäänlaisia, mutta on niissä jotakin. Jos niissä on semmoinen taivasmaku, ja minä voin niiden kautta jollekin taivaskaipuun sydämeen soittaa, niin minusta se on silloin jo paljon, eikö totta? Voit varmasti sanoa, että näin on. Mutta Raamattu sanoo, että mekin loistetaan niin kuin tähdet pitäessään esillä evankeliumin sanomaa. Silloin kun me kerrotaan Jeesuksesta, niin meistä pitäisi semmoinen pikkuinen tähentuiken näkyä. Vaikka niin kuin se pieni, joka vilikuttaa sieltä jostakin kaukkoa muiden isojen ja kirkkaiden tähtien joukosta. Yksi tähti Jeesuksen kertomuksessa on laupiasta samarialaisesta. Siellä joku tuli Jeesuksen luo ja halusi näyttää niin kuin paljon paremmalta ja hyvemmältä ja uskovaisemmalta. Niin Jeesus vastaa hänelle ja sanoo, että kun se tiedustelee Jeesukselta, mitä minun pitäisi tehdä. Niin Jeesus sanoo, että rakasta Herra sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi, sitä mikä täällä on. Kaikesta sielustasi, kaikesta voimastasi, kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Eli meillä on lupa olla itse rakasta itseäkin, mutta ei olla itse rakkaita. Sitä
varmaan itse rakkaus tarkoittaa, että minulle kaikki ja sinulle ei mitään. Jotakin tämmöistä se. Eli ottaa lähimmäisen huomioon. Semmoinen rakkaus on Raamatun mielestä oikein. Ja sitten tämä mies teki tämmöisen vastauksen Jeesukselle, niin Jeesus sanoi hänelle, oikein vastasit, tee se, niin sinä saat elää. Eli toteuta sitä elämässäsi. Mutta tämä mies tahto edelleenkin näyttää olevansa sitten oikein hyvä ihminen ja kunnon uskovainen, niin sanoi Jeesukselle, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Ja varmaan kahteli ympärille ja ajatteli, että jos minä Jeesukselle jotakin, niin sitten on kaikki voitettu. Jeesus vastaa hänellä sanoi, että eräs mies vaelsi Jerusalemista Jerikkoon. Sitten tuli rosvot. Ne riisui sen alasti, löivät haamoille, menivät pois, jättivät sinne puolikuolleena lojumaan. Vähän niin kuin nykyjänkin voi käydä. Niin sattumalta, tämä on ainut sattuma kyllä ihan minun mielestäni, mikä Raamatusta löytyy, että pappi sattui sitä tietä kulkemaan, kun yleensä papit meni vähän parempaa tietä. Mutta papilla oli vissiin kiire Jumalan palveluksen sunnuntai-aamuna, tai liekö ollut sitten joku muu iltasella. Sattui pappi tietä kulkemaan ja näki siellä tämän miehen ja meni ohitse. Hän varmaan siinä kulkiessaan hiljaa siunasi, Herra auta sinä tuota ihmisrassua, kun on tuommoinen Jeesuksen nimessä aamen. Ja hirvetä kyytti ja sitten pistettiin kierroksia auttoon tuossa. Sitten tulee leiviläinen. Tiedätkö mikä on leiviläinen? Tämä leiviläinen tulee sinne paikalle, näkee hänet ja menee ohitse. Ja hänhän oli ylistyksen johtaja vai kirkkokuoron johtaja tai mikä sitten oli, mutta kuitenkin ylistyksen johtaja kai. Ja hän oli virittäytynyt tulevaan tilaisuuteen sillä kenottaa, että kerta kaikkiaan sinun oksat pois, kun menemään sinne. Ja hän varmaan ohikulukkissaan siunasi ja ehkä pysähtyi ja varpaille nousi ja kurkkasi, että onpas rumaksi hakattu mies. Halleluja, halleluja, ylistys Jumalalle, halleluja, kunnia sinulle, pyhä, korkea. Kiitos, että autat eläintä, autat ihmistä, halleluja, ylistys, ylistys, ylistys. Kunnia, voima, kirkkaus, kirkkaus, halleluja, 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 hän mahtoi huuttaa siinä. Halleluja vielä kerran. Ja sitten kaasu auki ja eteenpäin, että nyt se Jumala auttaa tuota ihmistä, kun minä näin väkevästi siunasin. Eikö niin? Tämä on minulle niin tuttu, kun minä menen meidän hengellisyyttä, että se ei sen tutumpaa voi enää olla. Uskotko? Mutta sitten eräs samarialainen sieltä piirrettelee. Minä joskus aina sanon, että samarialainen ladalla ajeli. Ei välttämättä, se voi tulla vaikka Mersullakin, mutta hänellä oli sydän erilainen kuin kun me osattaan edes ajatella. Samarialainen todennäköisesti matkusti aina sitä tietä, koska hän ei sitten ollut ihan niin nirso. Tuli tämän rikkirevityn ja pieksetyn miehen kohdalle, näki hänet, niin hän armahti häntä. Sydämessä tapahtui outo muljahtaminen. Se kääntyi päälailleen ja ajatteli, että voi, että siellä olisi ollut lenkkimakkara-alennusmyynti, nyt menen kerkkisin, niin, mutta olokoon se lenkkimakkara-alennusmyynti. Nyt on tämä lähimmäinen tärkeämpi kuin minä itse tai minun hyvinvointi. Hän armahti. Hän oli kai sitten kuitenkin loppujen lopuksi rekisteröinyt edellisten ohikulukijoiden rukkouksen Jumalan avulla, joihin Jumala johdattamana, niin Jumalan johdattamana hän saapui tuolle paikalle auttamaan ja olemaan siellä, missä tarvittaan apua. Ja hän oli valmis laittamaan itsensä likkoon. Vaikka minun mielestä on semmoistakin likkoon laittamista, semmoista teepussiystävyyttä olemassa, että aina vain kastellaan itseä ja lähdetään pois sitten, kun apu on saatu. Tai niin edelleen. Mutta tämä kaveri ei ollut teepussiystävä, hän oli todellinen ystävä ja lähimmäinen. Lienkö koskaan sinun kohdallesi sattunut tällaista ihmistä, joka auttaa kulkee rinnallasi silloin, kun kaikki muut eivät sitä enää tee? Tämä laupias samarialainen oli just tällainen. Silloin kun on vaikea ja apua kippesi tarvitteisi, muistatko kuka oli silloin vierelläsi? Hän oli ehkä se samarialainen, joka ei sitten muuten ollut ystäväksi kelepaava kuitenkaan, kun hän oli samarialainen. Samarialainen oli väheksitty kansa, samarialaisen käytös oli kuitenkin täynnä rakkautta, ystävyyttä, armahtavaisuutta, sääliä, huolehtivaisuutta. Lienee ollut hengen hedelmää se. Samarialainen toimi, eikä vaan rukoillut. Samarialainen auttoi, eikä hän vain rukoillut. Samarialainen menne hänen luokse
sitoi hänen haavansa, vuodatti öljyä niihin ja viiniä, pani hänet juhtansa selkään ja vei hänet majataloon, hoiti häntä. Ja seuraavana aamuna sitten sanoi majatalon isännälle, kaikki laskut, mitä tästä miehestä tulee, niin kaikki laskut minä vielä maksan sinne. Hän ajattelee, makso, majoituksen ja ylläpion. Mitä hän siellä toiset sukulaiset ja ystävät tuttavat ajatteli? Ei ansaitse tuo kurja tuollaista kohtelua. Itse hän sinne Jerikon tielle meni ja yksinään. Tietää hän sen, mitä maailma antaa. Tuntuuko tutulta? Emme me näe toistemme tuskaa, eihän nähdä. Kukka ei meidän sydämeen näe, mitä se kantaa sisällään. Mutta rinnallemme silti voimme mennä ja kulukkia, jos ja mikäli kelvannemme ees siihen rinnalla kulukijan ossaan. Kuka näistä kolmesta sinun mielestäsi osoitti olevansa lähimmäinen tälle ryöväriin käsiin joutuneelle? Tämä sanoi jo tämä mies, jota Jeesus tenttasi. Se, joka osoitti hänelle laupeutta, niin Jeesus sanoi hänelle, mene ja tee sinä samalla tavalla. Siinä oli semmoinen lähimmäisen puntarointimalli ja ystävän malli. Minä uskon, että tuo samarialainen kuluki rukkoilleen ja hänet johdatettiin paikalle sen rukkouksen kautta. Jumala tahtoi olla läsnä samarialaisen kautta lievittämässä lähimmäisen tuskaa. Jeesus sanoi, että mene ja tee sinä samoin. Ja kun minä sain tämän musiikin värkkäämisen lahjan ja sain sitten ihmeen kautta myöskin nauhoitusvälineet siihen, niin minä ensimmäisen laulun nauhoitin kokkeeksi tämän, mikä kertoo samarialaisesta miehestä. Ja ensimmäiselle ihmiselle, kun minä kuuntelutin sen, niin se oli kauhistunnen näköistä, Markku lopeta justi. Elä jatka yhtä. Nyt ei kannata. Tuota ei kuuntele Erkkikään eikä Erkin veli Heikki. Lopeta ihmeessä. Elä jatka yhtä ennen. Olen niin ystävä. Ja minusta se tuntui älyttömän hienolta ja rohkaisevalta, että nyt kyllä tuli niin kuin ihan kohdalleen tämän nuoren miehen suusta tämmöinen kommentti. Sitä mieltä olen minäkin. Mutta kuunnellaan tämä laulu ja sitten minä kerron taas pikkupätkän, en kerro enää näin pitkästi, mutta näin iltana kuullaan ussampi laulu ja tähän menee pikkusen aikaa, mutta onpa meillä loppujuhannusaika, eikö totta? Ja tässä sitten laulu, minkä ensimmäisenä nauhoitin ja harjoittelin tätä kosketin soittimilla soittamista, jotka oli ihan uudet minun eissä. En minä ollut niitä soittanut, kun olisiko mennyt viikko tai vähän reilu, kun minä pistin tämän purkkiin sitten. Ja sanot usko, että se on sen kuuloninkin sitten. Herran lättimies
Päätin tälläkin, että kun tämmönen lahja on annettu, että tulee runoja, tulee sanoja, tulee tekstiä, vielä jollakin on osovaa ja oppin muinkin lyhyessä ajassa jotta soittamaan ja tekemään soittimilla, äänittämään sitten vielä näitä. Ja minä uskon näin, että se oli Jumalan lahja sitä varten, että minä voisin sitten väsynyttä virvottaa musiikin kautta. Ja minulle tuli sitten semmonen CD, esittely CD postissa, mistä sitten minun olisi pitänyt ehkä maksakin jotta tai olla maksamatta. Ja niinpä minä sitten kuuntelin sitä levyä ja mulla oli semmonen niin kuin taivaskaipuuoloinen olo, että voi että kun pääsit täältä tuskan laaksosta kohti kotia. Ja minä kuuntelin hirveän pettyneenä sitten sen CD-levyn, minä, että kun ei edes Jumalasta mainita, ja jossakin siinä vähän taidettiin mainita, että ehkä jossakin voisi olla joku, joka armahtaisi. Niin mulla tuli semmonen mieli, että miksi kumman takia tässä levyssä ei lauleta taivaasta. Ja samassa lähti soimaan sydämellä semmonen, miksi harvat laulut kertovat maasta taivahan. Ja se vain soi ja sanat juoksi siinä samalla rinnalla. Ja niinpä minä otin sitten kynän ja paperin ja minä kirjoitin sanat ylös ja menin noille kosketin soittimille ja rupesin tappailemaan sitten, että no millä sointtuilla tämä menee. Ja se tuntui älyttömän semmoiselta yksinkertaiselta. Ja niin minä sitten vähän countryn muottoon räppäsin tämän laulun. Taisi olla tuommoinen 3-4 tuntia, kun tämä oli sitten valmiiksi laulettu. Ja tämä se vasta sitten karmea on, että sinä voit tehdä näin, että panna sormet korviasta, en kuuntele. Mutta minä uskon näin, että taivaan isä tahtoo tämän kautta vaikuttaa jotakin, ainakin minun sydämeen. En tiedä, puhuuko tämä toisille. Mutta minulle tämä on ollut semmoinen niin kuin siunaava ajatus ainakin. Anteeksi, nyt mennyt ihan viera laulu. Nyt tullaan aikaa laulaa. Oho. Ja
siitä sisälle, hyvä ihminen. Ei oma usko, hyvä työt, ei kirkkokunnatkaan. Tää toinen tie maailman, se kutsuu seuraamaan. Vain hetken kurman tarjoaa se sulle päällä maan. Kun aika loppuu päällä maan, ei taivas odota. Niin. Taivaaseen Jeesus sanoi, että on vain yksi ainut tie. Jeesus sanoi näin, että minä olen tie, minä olen totuus ja minä olen elämä. Eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jeesus sanoi olevansa tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin vain Jeesuksen kautta. Minä otan tässä vähäksi akkaa parkkiin tähän. Minä olen täällä reissuomassa ja retkeilemässä. Ja minä jälleen kerron sinulle, pikkusen Jouko. Jos et pahaksi pistä, niin kerron vähän sen. Kun Jeesus sanoo olemassa tietotuus ja elämä, eikä kukaan tule isän tykön muuten kuin minun kautta. Pietari oli Jeesuksen opetuslapsi ja hän oli Jeesukselle tärkeä, vaikka hän kielti ja kirosi ja messusi välillä ja yritti työntää niin kuin usko asiat pois elämästä. Mutta Pietari sitten sai kutsun tulla meille pakanoille, siis me ollaan pakanoita, jotka ei olla juutalaisia. Niin meille pakanoille ensimmäistä kertaa julistamaan evankeliumia ja vastusteli kovasti ja sanoi, että en minä semmoisen kansan sekkaan, että kun ne on syntisiä ihmisiä. Eikä vieläkään Pietari muistanut sitä, että Jeesus tuli nimenomaan syntisille ihmisille julistamaan evankeliumia. Ja sitä varten, että meillä onnettomilla olisi pääsy sitten isän kotiin. No Pietari lopulta uskoo sitten, kun Pyhä Henki sanoi, että kuule sinun pitää arvelematta mennä sinne. Oli johdatus annettu ja sitten vielä tultiin hakemaan, että alahan tulla ukko lähettää. Ja niin Pietari tullut ja rupeaa puhumaan apostolien teosta. Löydät sen kohan, kun rupeat lukemaan, enpä sano muuten Raamatun kohta, niin joudut tutkimaan vähän. Niin Pietari tulee sinne ja huomaa, että hei, täällä on hirveästi porukkaa koolla ja kaikki korvat höröllään kuuntelua ja suu auki, jotta ei mitään muuta kuin evankeliumin tötterillä ja niin paljon sitten sissään kuin vain mennä. Ja Pietari rupeaa puhumaan, että jokaisessa kansassa, joka uskoo häneen, siis Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Pietari aloitti puheen, tuli Pyhä Henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat. Ja he tulivat täytetyksi Pyhällä Hengellä. Ajattelen nyt, ne ihmiset siellä ajattelin, että kun nuo on yksinkertainen, minä uskon tuon ukon puheen, että uskoo Jeesukseen, että Jeesus on kuollut meidän puolestamme Golgatan ristille. Ja he uskovat sen, ja kun he uskoivat, ja Pietari vain saarnasi Jeesusta ristinnaulittuna ylösnoussena vapahtajana, niin Pyhä Henki tuli heidän päälle, jotka puheen kuuli, ja rupesivat puluvat tämän kielille. Ja Pietari kahtoi ihmeestä. Nyt meni kyllä överiksi, en minä käsitä tämmöistä. Mutta se vain kävi niin, että jotka puheen kuulin, ne tuli täytetyksi Pyhällä Hengellä, kun ne uskovat. Ja sitten ne vielä ihmettelivät, mitä meidän nyt pitää tehdä. Ja tutkipa siinä Raamatusta, mitä ne sitten Pietari evästi heille. Ja oli ihmeessä, että Pyhän Hengen lahja vuorotettiin pakanoihin, siis meihin. Ja niin se on kuulen nykypäivä seurakunnissakin, että vähän jo ouvoksuttaa sitä, kun joku puhuu kielillä ja minä olen huomannut, että Jumala on ollut rikas antaja. Minä olen puhunut reilua 10 kieltä erilaisissa tilanteissa. En niitä kaikkea muista, mutta se rukkouskieli, mikä on minun ja Jumalan välillä, niin sitä minä vieläkin pystyn puhumaan vaikka heti, mutta se ei ole kerskauksen aihe. Se on vain merkki siitä, että minulla on yhteys Jumalan kanssa. Semmoinen yhteys, mitä minun sydämeni vain ymmärtää. Minun ajatukseni on hedelmätön monta kertaa, mutta sitten olen huomannut, että hei, nyt minun pitääkin mennä sinne. Ja siitä on tullut Jumalan johdatus.
Ja näinpä oli Kiponniemen kerran meni, että tämä seuraava laulu kertoo siitä, että onko Jeesus totta, taruako vain, onko sekään totta, kerran elän vain. Ja pikkusen kerron siitä sitten, mitenkä tämä laulu syntyi, mutta nyt me jatketaan matkaa ja kuunnellaan tämmöinen, että onko Jeesus ihan oikeasti totta. Jeesus voitti kokonaan ja tyhjä hautta pois. Minä huomasin aina uskossa olon aikana, että joku ei ole ihan kohdallaan. Tuntui silläkin on niin kuin hirveän ahistavalta tai ouvolta niin kuin elämässä olisi ollut sellainen tyhjiä. Tietynlevyinen tyhjiä, mihin ei löytynyt sitten minkäänlaista selitystä. Ja tuolla Kiponniemessä sitten joku viisas oli tehnyt, että oli laittanut kuvia seinään. Ja sitten mennä ja katella ne kuvat. Ja jos joku kuva puhuu jotakin niin kuin minulle, niin kirjoittaa se ylös. Ja ehkä joku saisi sitten puhua, mitä se merkkasi. No siellä oli kuva tuolista samannäköistä, missä minun mummo istui. Aina. Ja mummon sylissä minulla oli aina paikka. Minä vielä isona poikanakin istun, kun minä olin 18-vuotias, niin minä vielä mennä piirrettelin mummun luo ja minusta kuulin, nyt mulla on pahaa mieli, että... No niin, tultiin takaisin, näynhän minä vielä. Hyvä, niin täällä on, minun pitää mennä vähän paremmalle tielle, kun minä yritin, että minä oikaisen tästä hiekkatietä läpi. Niin minä tuohon mäen päälle, kun nousen, siinä kuuluu vielä hyvästi ja näkyy olevan kenttiä. Tosiaan mulla oli semmonen outo tyhjiö elämässä, mikä niinku heijasteli minun elämässä ja sai minut käyttäytymään välillä silläkin niinku omasta mielestäni ouvosti, mikä ei kuulunut niinku minun elämään ennen. Se heijasteli silläkin niinku väärällä tavalla ja sai varmaan joskus aikaan sitäkin, että minä sitten toimin väärällä tavalla. No. Minä katson sitä kiikkutuolle ja tuli mummo mieleen ja mummon syli mieleen ja sitten mä sanon siinä, kun sain sen esitelmän pittes, minä kerron siinä, että miten niin kun minä koen, että mulla oli tyhjiö elämässä. Minä tiedostin sen, että mulla on tyhjiö, koska mummo heitti tyhjiö minun elämään ja sitä ei oltu käsitelty. Ja minä sitten siinä sanon Herralle sen kuvan alla, että kerta kaikkiaan Jeesus, nyt on minun elämässäni semmoinen tilanne. Minun elämästä on poistunut ihminen. Enkä minä ole käsittänyt tätä. Hän oli minulle erittäin rakas ihminen.
Ja minä en ole käsitellyt tätä asiaa sillä keinon, että olisin edes tiedostanut sitä, että on tämmöinen tyhjiö. Ja niinpä minä sitten toin Jeesukselle sen siinä ja pikkusen sitten rukkoilin ja se tunsin vähän ajan päästä niin kuin sillä keinon järkyttävällä vauhilla niin kuin tuli niin kuin ukoilman salaman jälkeen, että se niin kuin jyrinä kuului melkein, kun se meni se tyhjiö kiinni. Ja minun sydämeen tuli suunnaton rauha ja minä sitten niin kuin välittömästi ymmärsin, että Jeesus on totta, eikä tarua. Se on totta, että minä kerran elän ja samassa näin niin kuin ilmestyksessä Jeesuksen tyhjän haudan. Ja siitä niin kuin repesi suunnaton ilo. No Kiponniemessä sitten minä sain todistaa tämän ja tuntui, että ilolla ei ole minkäännäköistä rajaa, kato kun se tyhjiö täytti ja Jumala täytti sen. Ja siinä sitten yksi oli iäkkäämpi naishenkilö siellä, 80-ikäinen, samalla kurssilla, evankelistakurssilla. Ja halusi kans hän evankelistaksi vielä. Ja hän sitten jotenkin koki ja sanoi, että kuule, tuu Markku tänne ja siunaa minuakin vielä vähän. Ja minä siunasin sitä, en kerinyt pitkään siunata, niin hänkin helähti nauramaan. Ja kippurassa se mummo veitsilimissä nauraa ja siihen tulee vähän ajanpäistä porukka, että mikäs kumma iloviini jako täällä on. Niin minä sanon vaan, että kuule, nyt tyhjä hauta kertoo voiton sanomatta, että Jeesus ei ole hauvassa, hän on noussut ylös. Ja hän täytti minun tyhjien myöskin, että minulle ei ole ennen tyhjiä elämässä. Jeesus täytti sen. No, siihen tuli sitten se aika rääkkääntyneen näköinen ihminen, taakkoja alla oleva ihminen. Ja se mummo sanoi, että kuule, istu tähän meidän viereen, että istu uki ja mummun kesken, niin myös siunattaan sitä. Ja eihän myö keritty aloittaa sitä siunoimista, niin se helähti nauramaan ja veitsilimissä nauraa ja ilmekin muuttuu iloiseksi. Ja hän tuli autetuksi myöskin Jeesuksen kosketuksesta. Ja kohta siinä oli niitä kymmeniä, niitä ihmisiä, joita siunattaa. Ja sitten me mennään sinne syömään, kun alkoi olla ruoka-aika. Toiset oli jo mennyt einehtimään, niin kysyi, että mikäs kumma hihuliporukka sieltä tullut, kun kaikki nauraa. Niin sitten kerrottiin siinä, että kuule, tyhjä hauta kertoo sen voiton sanoma. Jeesus on noussut ylös. Hän elää ja hän elää meidän vuoksi. Ja sitten ne jotta no mitenkäs myökin tuota saadaan. Niin hetken perästä sitten siellä alkaa toiset toisiaan siunata. Ja melkein koko Kiponniemen porukka, jotka oltiin siellä kurssilla, niin melkein kaikki sai kokea sitä Jumalan läsnäoloa ja kosketusta siitä, että kuule, kaikki murheet hävisi niin kuin hetkessä. Eli tyhjiä täytty. Mitä oli elämään pantattu ja säästetty ja mitä oli murehitty ja märehitty. Me ei olla mitään märehtiöitä. Me ollaan Jumalan kotki, jotka nousta ylös ja murheen yläpuolelle heitetään kaikki ne pois. Ja näin tapahtui kuule, että Kiponniemessä syntyi tämmöinen laulu sitten siinä. Kuulen sinun äänesi aikojen takaa. Eiku, onko Jeesus totta, taruako vain? Onko sekään totta, kerran elämä? Ja nyt se rakkauden ääni kaikkuu vielä siltä Kolkatalta, että kuka tahtoo ja haluaa, niin saa tulla Jeesuksen luokse iankaikkista rakkautta nauttimaan. Ja muistetaan se, että Jeesus kuoli ja nousi kuolleesta ja hän elää meidän puolesta. Ja rukkoilee siellä meidän reppana ja eistä, että me joskus taivas perittäisiin. Rakkauden ääni.
rajojen alla, jos tahtoo. Mutta saapi myöskin tuua ne taakkansa Jeesukselle. Jeesus sanoi, heittäkää kaikki murheet minun päälle, niin minä pidän teistä huolen. Siis ei sanonut, että heittäkää ne helpommat murheet. Ei vaan kaikki murheet minun päälle, niin minä pidän teistä huolen. Tämä kaiku ja sanoma pitäisi kaikku seurakunnissa niin selvää minun mielestäni, että ihmiset ymmärtäisi sen, että Jeesus tuli nimenomaan meitä varten. Sillä niin on Jumala maailmaa, sinua ja minua rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei Markkukaan, joka hänen uskoo, hukkuisi. Uskalla sanoa, ettei sinä, joka kuuntelet joskus tätä tai kuuntelet nyt, uskalla sen niin kuin hiljaa sillä sydämessä sanoa, ettei minäkään, joka uskon, hukkuisi. Minulla on iankaikkinen elämä Jeesuksen veren kautta. Uskon kautta Jeesukseen se on. Ja Jeesus on hyvä paimen ja hän etsii edelleenkin. Mitenkä Jeesus etsii? Hän etsii muun muassa tänä iltana sinua ja minua tämän puheen kautta. Jeesus tarvitsee meitä. Niin laupias samarialainen meni, kun Jeesus, Jumala tarvitti jotakin sinne käsiä. Hän tarvitti käsiä, hän tarvitti jalakoja. Hän sanoi samarialaiselle miehelle, että kuule, mene nyt sinne. Siellä on rikkilyöty mies. Ja tänä iltana sen takia minä puhun, että sinä kuulet tämän sanoman ja uskallat ottaa sitä varten, että kerta kaikkiaan Jeesus on tullut minua varten. Hän on kuollut minun vuokseni Golgatan ristillä. Hyvä paimen etsii ja hän etsii sinua ja minua, mutta hän etsii minun kauttani. Tämän puheen kautta etsii sinua Jeesus. Ja kun sinä avaat suusi, niin Jeesus etsii sinun puheesi kautta ja sinun kättesi ja sinun tekojesi kautta. Kyllä se näin on, kuulkaa ystävät, että onkohan se 80% meissä vaikuttaa ympäristö, meidän tekeminen ja 20% meidän sanominen, että uskalletaan olla lähimmäiselle lähimmäinen, ihmiselle lähimmäinen, joka on menettänyt kaikkensa. Uskalletaan kulkea rinnalla, vaikka näyttää, että ei meitä tarvitakaan. Uskalletaan mennä vierelle, vaikka tuntuisi kuinka kurjalta. Eräs evankelista kertoo erästä romaniveljestä, joka oli tullut hänen luokse aina, kun häneltä oli vaimo kuollut. Ja syvän surun murtama, niin sanottiin, että se vain aina tuli. Ja siinä sitä juottiin kahvia ja istutti hiljaa, ja kun hän itki, niin se romaniveli itki vierellä. Ja sanoi, että se oli paras rinnalla kulkija. Ei tyrkyttänyt uskonnollisia kappaleita eikä hengellisiä fraaseja, eikä yrittänyt rauhoitella Raamatulla, vaan tuli rinnalle ja kuluki rinnalla sen matkan, mitä tarvitti. Ja sitten kun alako olla vaitolla, niin sitten alettiin rukkoille ja oltiin rinnakkain ja juteltiin asiat painavat poikki ja tyhjiä täyttyi. Ei tarvitsisi olla niin kuin minulla, että monta kymmentä vuotta tyhjiä kantaa ja ihmettelee, mikä minun elämässä on vikana. Jeesus, täyttäköön sinun ja minun tyhjien. Ja kuunnellaan seuraavaksi hyvä paimen etsi. Joo. Ja minä siirryn vähän paremmille kentille tuossa. Täällä on Hyrynsalmen tien varressa aika huonot kentät. Minä vähän Kuhmoon päin siirryn tämän laulun aikana, niin kuullaan paremmin. Vastaa täällä olen, oi nosta minutkin.
Tämä laulu taas syntyi silläkin, no niin kuin kuulittu, on soitettu livenä purkkiin tuo viulu ja huilu ja koko kappale oikeastaan. Ja sitten minä, kun siihen tuli sanat samalla, niin lauloin päälle vähän ajan päästä ja minä huomasin, että tästähän tuli sangen hyvä, niin kuin Jumala sinut ja minut valmistaessaan kahteli meitä ja sanoi, että no, siitähän tuli sangen hyvä. Jumala ei luonut yhtään semmoista raakavedosta, mihin kirjoitettiin ohta, että raakavedos. Niin kuin valokuvaaja tekee, että siellä on raakavedoksia paljon. Meistä tehtiin ainutkertainen luomus, Jumalan kuvaksi luotu ihminen. Ja meitä ei luotu kadotusta varten, vaan meidät luottiin taivasta varten. Sitä varten meidät luottiin, että me kerran päästäisiin sinne isän kirkkauteen ja sitä varten Jeesus ehti meitä, että me kerran päästä sinne taivaan kirkkauteen. Heimo Tiittinenköhän se oli tuolla Porissa kävin muutamia kertoja julistamassa evankeliumia. Siellä oli semmoinen, missä oli ruokajakelu ja siellä oli sitten aika paljon ihmisiä. Niin tämä Heimo sitten sanoi, että kun sulla on tommosia nuo laulut, niin hän olisi yksi hyvä runo. Haluaisitko katsoa, tulisiko siitä laulua? Ja minä otin sen runon ja sitten seuraavana viikonloppuna oli Iisalamessa tilaisuudet ja minä sitten menin siellä ystävien luo kyllään ja virittelin siinä kosketin soittimia. Tuli mieleen, että hei se runo. Niin se runo. Ja niin minä otin runon ja sitten rupesin vain soittamaan. Ja pistin soinnut paikalleen ja sitten mentiin seurakuntaan ja minä vain rupesin soittamaan ja laulamaan sitä, mikä tälläkin on tuli. Eli tämä on niin kuin taivaan isä antamaa. Sävel, näin minä uskon, että hän antoi sen. Mutta tämäkin tuli tämä sävellys ja sävelten ja runojen lahjani sillä keinoin, että minä yhtenä yönä näin unta. Vanhukset unia uneksuvat, eli saat sanoa minnokin vanhukseksi. Nuorukaiseni näkyy ja näkevät, niitäkin minä näen ja paljon on nähnyt. Ja sitten tulee vaikeuksia, aina kun tulee ihmisille laitettua viesti, että onko ihan totta, että siellä on tilanne tämmöinen, niin tullut hyvinkin töykeitä vastauksia, että ei tämä ole tällä keinoin. Ja sitten kuulee kuitenkin, että voi surku, kun siellä olisi ollut Jeesukselle töitä, mutta ei hän antanut sitä Jeesukselle töitä tehtäväksi, vaan itse taistellaan siellä ja tapellaan niiden asioiden kanssa. Niin yhtenä yönä näin unta, että minulle Hilja Aaltoselta tuli siis tämän kokoinen paketti. Keller tämä oli ja sitten se oli punaisella narulla vejetty kiinni ja sievarusetti päälle. Ja minä katsoin, no mitähän tämä tämmöinen paketti pitää sisällä. Enkä minä sitä unissa aukassu. Mutta sitten sunnuntai aamu oli, kun sunnuntaita vasten nukkuin. Ja mietin siinä, että no mitäs me vapiksella puhutaan, kun silloin sunnuntaina piettiin vapiksen tilaisuuksia. Ja tuli sitten mieleen, että hei, minulle antoi joku semmoisen pienen CD, missä oli sitten raamattu sovellus. Että annapas sitä tutkin ja sieltä löytyi sitten runoja ja minähän kiinnostui heti niistä, että hei, mitä nämä runot on. Ja siellä oli runo, kuulen sinun äänesi aikojen takaa rannalta ikuisen maan. Rakkautta suurta tahtoisit jakaa voimaasi elämän uuden. Ja kun minä katon sitä, niin minun korviin välissä rupesi soimaan ja soi ja soi ja soi. Ja minä otin kitaran ja minä tulostin sen ja kitaran otin ja silloin minä kitaraa vain soitin, niin rupesin laulamaan sitten sillä sävelellä ja pistin soinnut paikolleen ja samana sunnuntai-aamuna minä sitten lauloin vapiksella sen laulun. Kuulen sinun äänesi aikojen takaa, rannalta ikuisen maan. Niin tälläkin on tämä homma lähti sitten etenemään ja Hilja Aaltoselta tuli paketti, että sitten alkoi tulla runoja ja alkoi tulla sävelliä ja sointuja ja minun tänäkin vuosi jäljelle päin suunnilleen tähän päivään asti, niin noin 90 runnoa kirjoittanut ja osan niistä on lähettänyt jollekin rakkaalle henkilöllekin luettavaksi. Tai henkilölle luettavaksi, minä tarkennan vain yhteen henkilöönsä. Että sieltä on sitten, hän varmaan antaa joskus kommenttia, että onko ne onnistunut vai epäonnistunut, mutta tämmöisiä juttuja. Mutta
tämä Heimon antama runo, minusta se oli kaunis, semmoinen kilvottelulaulu, että minne me ollaan matkalla. Me ollaan matkalla taivaan kotiin, kotikaupungin portteja kohti. Siellä on uusi Jerusalem, mitä kohti me mennään. Siellä ei ole enää syntiä, ei siellä ole sairautta, siellä ei ole enää pahuutta. Siellä ei tarvitse enää olla ovet lukossa. Ja sieltä joku laittaa viestiä koko ajan, elä ihmeessä, laita viestiä. Tuollakin on, koska se pimpahus kuuluu jo joka kerta. Ja en tiedä, joko sinun viestit sitten näkyy myöskin live-videon ruudulla, mutta näkyykköön ne minulla ei nimittäin itselleni ole henkilökohtaisesti mitään salattaa, vaan minun elämä on vähän liian paljasta. Ehkä on siinä tehnyt elämäni suurimmat virheet, mutta kuunnellaanpa kotikaupungin portteja kohti. Elikkä voinemme sanoa näin, että kun taivaan isä antaa meille jotakin, hän ei anna meille käärmettä, kun me pyydetään leipää. Hän ei anna meille pahuutta, kun me pyydetään hyvyyttä. Kun me pyydetään lähimmäisemme elämän ylle siunausta, se ei tarkoita sitä, että sieltä annetaan kirous. Eikä Jumala anna meille monestikaan niitä siunauksia hyvin semmoisissa sievissä paperissa ja pakettiissa. Aika monet siunaukset meistä näyttää, jotta en minä tuommoista tahtosi. Tuokin mies, joka lyöttiin haavolle tuossa kertomuksessamme, niin tuskin olisi tahtonut samarialaiselta vesitilikkoa siinä ennen kuin hänet oli lyöty haavoille. Ja kaikki muut kuluki ohi pelkän rukkouksen
luultavasti lausuvat vain siinä, kun kiire oli kirkkoon Jumalan palvelukseen papilla ja leiviläisellä. Sen takia ne matkasi sitä huono-osaisen tien vierusta. Mutta joskus meitä uskovia, ainakin minua, on vähän outona pietty, kun minä olen ollut vähän radikaalikin joskus. Tuommoinen laulu meillä on kaunis Suomenmaa, kaunis Kainuu. Ja tuommoinen laulu, kun Kainuun kansallislaulu opeteltiin jo koulussa, eikö totta? Se on meille monelle hyvin, hyvin tuttu. Ja kerran oltiin menossa vappuna torille sitten ja minä ajattelin, no mitäs kummaa minä sinne vien sinne torille, kun minä tiedän, että kun ne huoksaa, että hei, täällä on uskovaisia, niin tyhjennyi se tori kokonaan. Ja niinpä minä sitten iltasella sain semmoisen idean, että Kainuun kansallislaulu, mutta eihän minä näin synkkätä laulua voi uskovana. Tai tietysti voin laulaa, mutta miltä se tuntuu, surkeat suot? Kerta kaikkiaan meillä on kauniit suot. Ne on surkeita, mitkä on pahasti ojille pistetty, mutta kun kahtelua Kainuun soeta, ne on tosi kauniit. Nyt tupasvilla kasvaa kauniisti ja kaikki on sitten sievää. Minun mielestäni ne on Jumalan luomaa ja sievää nuo suot. Ne ei ole surkeata. Ja niinpä minä sitten rappasin tämän laulun, että ne onkin kauniit ne suot. Ja Jumala meille armossa suoda voi ja sen verran, että nuorikin Kainuussa säilyä voisi. Ja nyt sitten pistä sormet syvälle korviin. Tämä on semmoinen, mitä sanot, että tommonen ei sovi uskovien hommaan. Kuulemma varpaat ei saa heilua, kun hengellinen musiikki soitu, mutta minun mielestäni saapii. Taivaassa, kun astuttaa ylistysten maahan, niin minä uskon näin, että siellä monella leuka loksahtaa auki, että en olisi uskonut, että tämmöinen musiikin pauhu on, koska siellä on kaikki kuule soittimet varmasti esitettynä, mitä täälläkin on. Täällähän meillä on vain köyhä kuva kaikesta siihen, mitä joskus perillä on todellisuus ja rikas kuva. Sinne kannattaa taistella ja rimppuilla. Mennään perille vaikka polovet perillä joskus, mutta ei anneta periksi, eihän. Kuunnellaanpas, mitä Kainuussa tapahtui, Jouko. Niin päästään vähän jyvälle tästä Kainuun hommasta. Meidän on uudestaan luotava.
tietää. Meille myös Jumala armonsa toi, siitäpä laulumme täälläkin soi. Taivaan isä kai katsoa voi, siunaksen meille niin onnea toi. Eikö totta? Meidän olisi lamaa saatavaa pois ja moni muukin pois, että Kuhmossa olisi työpaikkoja, Kainuussa työpaikkoja. Ja myöskin siellä, missä sinä asut, että siellä olisi nuorille työpaikkoja, koulupaikkoja, että saataisiin tämä Suomi elämään. Mutta Jumalan siunnaus se rikkaaksi tekee. Siunattaan toinen toistamme ja viimeisenä lauluna pistän soimaan tuosta sitten vielä tältä levyltä ensimmäisen laulun, että mikä se on se voiman lähde. Ja siihen löytyy tästä laulusta sanat. Ja siihen minä sitten lopetan tämän juhannusliven ja palataan keskiviikkona sitten astialle uudestaan. Kiitos kun kahtelet ja kuuntelet ja toivottavasti minä pystyin sanalla virvottamaan sinua pikkasen. Jeesuksen nimessä. Ystäväni, ole siunattu. Levätkö Jumalan siunaus sinun elämäsi yllä. Tästä etenkin päin. Voinemme todeta, että Jeesus elää ja vaikuttaa ja hän tahtoo sinua ja minua rakastaa ja auttaa ettenkin päin. Minä äsken sanoin näin, että älä ihmeessä laita niitä viestiä. Tarkoitin, että semmoisia henkilökohtaisia juttuja tuolta Messengerin kautta tulee joltakin pitkäaikaiselta ystävältä, melkein lapsuuden ystävältä, että jos sattuu, että se näkyy ruutulla, niin sinun asset voi toiset lukea, mutta jos sinä haluat, että sinun asioiden puolesta rukkoillaan, niin rukkoillaan toki. Voit laittaa Messengerissä viestin tai sitten tähän live-videoon, jos laitat viestin, niin kaikki, jotka on kuultu tämä, niin myös sitä huokastaan. Ja minulla kato, kun ei ole mitään muuta kuin aikaa. Minun 10 vuotta kohta elänyt yksinään, tällöttänyt tuolla 4 seinän sisällä. Seinät huuttaa ja välillä kaattuu päälle, että pakko lähteä pihalle.
Niin minulla sitten on aikaa vaikka kävellä täällä näitä särkkiä pitkin ja huokkailla sinun asioiden puolesta, että Jumala ilmestyisi. Ja kohtasi sinua ja minua vielä armollisilla käsillä. Siunattu juhannuksen jatkoa sinulle. Tähän minä sanon, että